Tchau, meu. Hyvä Jarkko! Muistatteko ammut, niin pam pam pam, jasterit, pahvit, sit katsot, että jäikö jotain pystyyn. Huomio! Vää! Huonosti ammui tuo vipataulu, se oli niinku tii tupla C tai tupla R siellä. Ah, ei voi mitään. Koko matka tälle jälkimmäiselle silleen, että kaatuko ne kaikki 3361. En mä nähnyt siellä mitään, mutta... Tauluille!
Oikein kaikki. Ei, kaksi on pystys. Joo, kaksi ei pysty. Okei. Mulla ei ollut vaihtolipasta mukana, niin mä ajattelin, että en voi niinku vaan pommittaa sitä. Joo. Koska sitten ei saa noita muita loppuja. Aika 2616. 2616. Oikein, taululle. Tuli peukalo tuli tähän. Silloin kun on enemmän suurennusta, niin se ei tule. Miten meni? Vähän oli joku huono osuma, mutta se on niin kova hit-faktori tulee, että voi, ei kannata niin kuin lähteä paikkomaan mitään oikeastaan, mikä on taulussa. Se oli nopeeta. Harmi, että se viimeinen ei tippu. Joo, kolmesta piti apua ja kaikki kyllä osuu, mutta IM:llä. Aika 30.18. Jäi toi PCC. Mä vaihdoin tän sisään. Se jäi jumiin tonne. Koko vyö tulla tälle. Sitten pitää kyynärpäänä painottaa ja samalla pitää sektori. Lipas.
Huomio! Ampuja valmis. Huomio! Huomio! Oikein! Kaikki pellit alhaalla! Pellit ylös! Siinä tuli Nasarin puolelle kaksi R tai kaksi E. Joo, niin on. Mut muistiin kääntää zoomin.